Tervetuloa 4. ja viimeiseen moduuliin, jossa käsittelemme jatkuvaa kehittämistä ja viestintää. On tärkeää ymmärtää, että tekoälystrategia ei ole kertaluontoinen projekti, jonka voi merkitä valmiiksi. Se on jatkuva matka, joka vaatii säännöllistä päivittämistä ja avointa kommunikaatiota läpi organisaation. Tekoäly kehittyy valtavalla nopeudella. Eilisen huipputeknologia voi olla vanhentunutta jo huomenna. Jatkuva kehittäminen varmistaa, että organisaation strategia pysyy ajankohtaisena ja tuottaa edelleen kilpailuetua. Jatkuva kehittäminen on välttämätöntä 3 keskeisestä syystä. Ensinnäkin, tekoälyteknologia kehittyy vauhdilla, uusia malleja ja työkaluja julkaistaan jatkuvasti. Toiseksi, liiketoimintaympäristö muuttuu. Kilpailijat ottavat käyttöön uusia tekoälyratkaisuja ja asiakkaiden odotukset kehittyvät. Kolmanneksi, organisaatio oppii jatkuvasti kokemuksistaan, käytännön kokemukset paljastavat, mitkä lähestymistavat toimivat ja mitkä eivät. Viestinnällä on kriittinen rooli tekoälymuutoksen onnistumisessa. Sen päätavoitteet ovat selkeät: tiedottaa muutoksista ja edistymisestä, sitouttaa henkilöstö yhteisiin tavoitteisiin, purkaa mahdollisia pelkoja ja epävarmuuksia, sekä jakaa onnistumisia, jotka inspiroivat ja motivoivat. Tehokas viestintä rakentuu aina 3 peruspilarin varaan: selkeä tavoite, oikea kohderyhmä ja sopiva viestintäkanava. Eri kohderyhmillä on erilaiset viestinnälliset tarpeet. Johto tarvitsee tiivistettyä tietoa tekoälyprojektien etenemisestä ja vaikutuksista liiketoimintaan. Esihenkilöt puolestaan kaipaavat konkreettisia työkaluja ja tietoa, jotta he voivat viestiä muutoksista omille tiimeilleen. Henkilöstölle on tärkeintä ymmärtää, miten tekoälyn käyttöönotto vaikuttaa heidän päivittäiseen työhönsä ja mitä uusia mahdollisuuksia se tuo. Viestintäkanavat tulee valita huolella kohderyhmän ja viestin luonteen mukaan. Säännölliset tiedotustilaisuudet sopivat isojen linjojen ja tärkeiden päätösten viestimiseen. Sisäiset viestintäalustat kuten Teams tai Slack mahdollistavat jatkuvan dialogin ja nopean tiedonjaon. Työpajat tarjoavat mahdollisuuden syvällisempään vuorovaikutukseen ja oppimiseen. Esihenkilöiden rooli viestinviejinä on korvaamaton, he toimivat linkkinä johdon vision ja tiimien käytännön työn välillä. Tehokkaan viestinnän 3 keskeistä periaatetta ovat jatkuvuus, kaksisuuntaisuus ja konkretia. Jatkuvuus tarkoittaa, että viestintä ei saa rajoittua vain yksittäisiin tiedotustilaisuuksiin. Kaksisuuntaisuus varmistaa, että johto viestii tavoitteista, mutta työntekijöillä on myös kanava antaa palautetta. Konkretia puolestaan tarkoittaa, että viestinnän on oltava käytännönläheistä ja ymmärrettävää. Tarkastellaan konkreettista esimerkkiä. IDEA Oy käynnisti tekoälykokeilun asiakaspalvelunsa tehostamiseksi. Yritys asetti selkeät tavoitteet, viesti avoimesti projektin etenemisestä ja keräsi jatkuvasti palautetta työntekijöiltä. Kokeilu aloitettiin pienellä pilotilla, jota laajennettiin asteittain saatujen kokemusten perusteella. Tämä ketterä lähestymistapa mahdollisti nopean oppimisen ja suunnan korjaamisen tarvittaessa. Tarkastellaan konkreettista esimerkkiä. IDEA Oy käynnisti tekoälykokeilun asiakaspalvelunsa tehostamiseksi. Yritys asetti selkeät tavoitteet, viesti avoimesti projektin etenemisestä ja keräsi jatkuvasti palautetta työntekijöiltä. Kokeilu aloitettiin pienellä pilotilla, jota laajennettiin asteittain saatujen kokemusten perusteella. Tämä ketterä lähestymistapa mahdollisti nopean oppimisen ja suunnan korjaamisen tarvittaessa. Tämä esimerkki osoittaa, kuinka pienikin, ketterä kokeilu voi muuttaa organisaation toimintaa ja luoda myönteisen asenteen tekoälyä kohtaan, kun se perustuu selkeään strategiaan. Nyt on aika pohtia jatkuvaa kehittämistä oman organisaatiosi näkökulmasta. Mieti, miten mittaisit tekoälystrategianne onnistumista käytännössä. Pohdi myös, millä keinoilla varmistaisit viestinnän jatkuvuuden ja avoimuuden organisaatiossasi. Entä miten ylläpitäisit ketterää kokeilukulttuuria, joka mahdollistaa jatkuvan oppimisen ja kehittymisen? Kiitos, että olet seurannut tämän mikrokoulutuspaketin loppuun asti. Olet nyt saanut katsauksen siihen, miksi tekoäly on muutosvoima, mikä on tekoälystrategia ja sen merkitys, miten ihmisiä johdetaan muutoksessa
ja miksi jatkuva kehittäminen ja tehokas viestintä on tärkeää. Muistathan vielä siirtyä tekemään loppukokeen osioon 5 ja hakea osaamismerkkiä. Onnea matkaan tekoälystrategiasi kehittämisessä.